Lause Suomi on kristillinen maa on hyvin usein toistuva ja tämä on kannanotto ja väite. Ja useimmiten tämä väite esitetään vieläpä semmoisessa tilanteessa, joka on kaikkea muuta kuin neutraali. Eli henkenä on yleensä se, että jotain poliittista asennetta tai toimintaa kannustetaan tai rajoitetaan siten, että esitetään, että on olemassa joku kristillinen Suomi ja sitten tämä velvoittaa erinäköisiin asioihin tai pitäisi ottaa huomioon käyttäytymisessä. Vaaditaan esimerkiksi glorifiointia kristilliselle kulttuurille, eli esimerkiksi ateistit, jotka kritisoi kristinuskoa, muistutetaan siitä, että heidän täytyisi kunnioittaa kristinuskoa ja olla sitten nimenomaan moittimatta, että kritiikki on nimenomaan sen, että kritiikki jotenkin johtaa siihen, että sulle tulee vastateesinä se, että Suomi on kristillinen maa, jolloin meidän pitäisi niin kuin aina muistaa jotenkin kiittää sitä kristinuskoa myöskin semmoisissa kritisoivissa artikkeleissa. Systeemi, jota en ole havainnut muissa yhteyksissä kovin usein tapahtuvaksi. Usein ymmärretään, että jos jotain moititaan, niin sitten sitä moititaan ja se ymmärretään siinä kontekstissa. Toisaalta se on yleensä oikeutus sille, että esimerkiksi uskonnottomille voidaan pistää uskonnon harjoittamista elämään siksi, että se on perinnettä. Se ei ole enää uskontoa, vaan se on nimenomaan perinnettä, vaikka oikeastihan on ihan selvää, että jos Suomi on kristillinen maa, jos tämä pitää paikkaansa, niin se tarkoittaa sitä, että ne monet meidän perinteistä on nimenomaan uskonnollisia. Muutenhan tästä kristillistä kulttuuria ei oikein edes voisi olla, koska muutenhan se olisi vain kulttuuria eikä kristillistä kulttuuria. Siinä on kaksi osaa, on ihan selvää, että se on uskonnollista. Ja samoin saatetaan muistuttaa, että kristittyjen asioiden kuuntelemisesta tehdään velvollisuus, ja se, että sä oot suomalainen, ikään kuin velvoittaa sen, että se sun taustas pakottaa, että sä ymmärtääksesi meidän kulttuuria ja voidaksesi elää yhteiskunnassa, niin sun tulisi kuunnella nimenomaan tätä kristittyjen puhetta. Ja mikä surullisinta, tässä ei puhuta edes niin kuin hienoimmasta teologiasta tai kauneimmista ja syvällisimmistä taideteoksista. Ei, se on aina pintatason toimintaa. Pitää kuunnella sitä kaikista pinnallisintaa ja ympäripyöreintä hymistelylätinää, josta esimerkiksi Jumalan palvelus tuppaa koostumaan. Tai sitten vaihtoehtoisesti ei me ruveta mitään Händeliä analysoimaan tai kuuntelemaan Bachin kauneimpia. Ei, se keskustelu tulee jossain sen tasoisessa tuotoksessa kuin suvivirsi, joka ei musiikillisesti ole oikeasti mitenkään kauhean monimutkainen tai sofistikoitunut kappale. Ja sitten kristillisen Suomen takana on usein myös tämmöinen moralistinen ajattelu, jossa esitetään, että ateistitkin on jotenkin kristillisiä ateisteja. Ja silloin ateisti on vähän niin kuin kristitty miinus Jumala, jolloin sitten esimerkiksi selitetään, että sä et voi perustella ihmisarvoa tai hyvää käyttäytymistä tai asiallista toisten kohtelua tai lain seuraamista mitenkään, mikä on tietysti filosofisesti aivan yhtä kypsää kuin se, että lapsi tulisi selittämään aikuisille, että miten he voi käyttäytyä kiltisti toisia kohtaan, kun ei ole joulupukkia antamassa heille lahjoja. Eli jos he niinku ymmärtäisi sen, että se kristillinen viitekehys on jotain, josta voidaan mennä ulos ilman, että joudutaan menettämään kaikki se, mikä on omittu siihen uskontoon ja Jumalaan, niin mitään ongelmaa ei tavallaan olisi. Mutta kun puhutaan tässä suomalaisesta kulttuurista, joka on nimenomaan kristillinen, niin tämä nimenomaan tahdotaan hukata. Ja ideana on just se, että puhutaan, että ateistikin noudattaa kristillisiä arvoja, act out, ja suuttuu, jos kohdellaan ei-kristillisillä arvoilla, niin se yleensä pitää sisällään nimenomaan ajatuksen siitä, että ateisteilla on moraalia, he vaativat, että heitä kohdellaan edes alkeellisesti hyvin, ja sitten he pahastuvat, jos heitä ei kohdella, ja koska kristinusko sitten on jotenkin ominut nämä armot itselleen, niin sitten yhtäkkiä tämä olisikin sitten niin kuin kristillistä ateismia, ja sitten heidän tulisi ymmärtää juurensa, mikä on tietysti aikamoisen tyhmä ajattelu edellä mainitsemistani syistä. Sitten viidenneksi sitä esitetään kontekstissa, jossa lainsäädäntöön ei tulisi tehdä muutoksia, koska maa on kristillinen ja jokin suosittu näkemys, jolla on potentiaalia mennä läpi lakiin asti, nähdään ei-kristilliseksi, ja tämä halutaan estää demokraattisessa maassa siinä suosiosta huolimatta, jolloin nostetaan esiin se, että tämä on jotenkin väärin ja paha asia. Ja mukana on tietysti myös kulttuurin omistamissävyjä, jossa ei-kristillinen ei ole kunnolla suomalainenkaan. Esimerkiksi itse olen saanut tosi monta kertaa kuulla siitä, miten minun pitäisi mennä Pohjois-Koreaan. Mä oon tätä Pohjois-Korea-korttia kuullut automaattireaktiona
niin usein pelkästään siitä, että olen uskonnoton, etten voi sanoa mitään muuta kuin, että aikamoisessa kristillisessä teokratiassa aika moni uskonnonvapaus tyyppi ihan oikeasti elelee. Kun se, että sä oot uskonnoton, johtaa siihen, että sun pitäisi menettää kansalaisuus ja tulla käytännössä karkotetuksi, eikä mihin tahansa paikkaan, vaan Pohjois-Koreaan. Mä tulkitsen tämän ilmapiirin kertovan ihan suoraan siitä, että muilutuskulttuuri ja onnihapposen muurahaispesät ei ole niin kaukana. Ja no, eihän ne historiassakaan niin kaukana ole, tekijöistä saattaa joku olla vielä elossakin. Eivätkä ne ole myöskään kovin kaukana jostain, joka melko pienen konfliktin koittaessa tutkahtaisi esiin ihan lähitulevaisuus Suomessakin. Omakohtaiset kokemukseni kristittyjen ideologisista vainoista kertoo, että tämänlainen potentiaaliavaruus on hyvin huomioon otettava asia, ja minä olen tietoinen tästä, mukaan lukien sitä hetkeä, kun mietin tällaisia blogauksia. Tämä tarkoittaa sitä tietysti, että tämä ei ole pelkästään filosofinen kysymys, kun mietitään, että mitä tarkoittaa ylipäätään, että jollain maantieteellisellä alueella tiettyyn aikaan ollaan tietyn kulttuuripiirin vaikutuksen alasena. Tämä sisältää myöskin ihan konkreettisia valtasivulauseita, ja tämä tietysti johtaa siihen, että ihmiset on poliittisesti sitoutuneita puoleen ja toiseen. Ja tässä prosessissa helposti ensimmäisenä unohdetaan nimenomaan se, että mitä tämä väite itse asiassa tarkoittaa. On niin kauhea kiire joko myöntää tai kieltää tämä asia, että sä unohdat sen, mistä kaiken pitäisi aina lähteä. Määrittele, mitä jokin asia on. Määrittele, millä metodologialla se tunnistetaan. Jos sulla ei ole määritelmää ja siihen liittyvää metodologiaa, sulla ei ole mitään keskustelua tai sulla ei mitään rationaalista keskustelua. Ja tämä muistuttaa siitä, että tein pari päivää sitten videon, jossa alleviivasin just tätä tilannetta ja katsoin tähän kristilliseen Suomeen liittyviä ilmiöitä. Ja kävin siinä videossa muutaman vaihtoehdon läpi, jossa on ihan selkeästi semmoinen, että olisi helposti määriteltävä, mitä tämä kristillinen moraali tarkoittaa, ja se olisi, jos se toteutus, niin se olisi yksi järkevä konsepti hoitaa se asia. Ja kävin siinä videossa tosiaan kolme erilaista määritelmää ja läpikäyntiä tähän liittyen. Ja sain sitten videosta sitten semmoisia kommentteja, jotka toistivat keskenään samaa virhettä, eli siellä ilmeisesti ei sitten oltu kovin huolellisia siinä, että mitä sanon videossa, joka otsikkoa myöten tiedustelee sitä, että mitä tämä koko asia tarkoittaa. Eli toisin sanoen ihan selvästi määritelmän hausta on kysymys. Näissä kommenteissa toistettiin väite, jossa oli justiinsa, että on kristillinen kulttuuri, joka on Euroopassa, ja tätä verrattiin esimerkiksi islamistiseen kulttuuriin muualla. Ja sitten selitettiin, että eihän ne kristilliset ole sitten niin hirveästi vastustaneet ja muuta vastaavaa, jolloin tämä kristillinen yhteiskunta otettiin annettuna ja sitä verrattiin toiseen kulttuuripiiriin, mutta ei määritelty, että miten me tunnistetaan se kristillinen kulttuuripiiri, miten me määritellään se islamilainen kulttuuripiiri, joka meidän täytyy tehdä, joka oli just se, mitä mun video itse asiassa käsitteli. Yksi tietysti oli ihan suoraan olkiukottanut ja esitti, että minä väittäisin, että ollakseen kristillinen, niin sen tulisi olla muuttumaton ajasta aikaan ikuisesti. Mä näin, että no okei, siis on ymmärrettävää, miten hän saattoi nähdä tämän, koska mä siinä videossa muistutin, että hyvin usein selitetään, että tämmöinen kristillinen arvopohja on ikuinen, muuttumaton ja transcendentti ja ihmiskuntaa vahvempi ja kaiken kattava, jolloin kyllä sen on oltava muuttumaton. Sä et voi olla. Meillä on tämä historiallinen konteksti, mikä sun pitää huomioida. Se ei ole yhteismitallinen sen kanssa, että hei, kato, meillä on objektiivinen, ikuinen ja muuttumaton totuus, joka on sama eilen, tänään ja huomenna. Sä et voi saada molempia, valitse. Ja on toki selvää, että tämmöinen objektiivinen moraali, joka on kristillinen, ikuinen, muuttumaton ja historiassa toteutuva, ei ole faktuaalinen asia. Se siinä videossa tuli ainakin vähintään todistettua, mutta mä en tehnyt tästä sitä mun edellisen videon peruspointtia. Ja ihan sitä viittaa sekin, että mä tein siihen tosiaan kolme eri konseptia, jolla voidaan vähän eri näkökulmasta lähestyä sitä, mitä tämä kulttuuri voisi tarkoittaa. Että mitä tarkoittaa, että joku kulttuuri on vaikka kristillinen ja muuta. Kävi siinä kolme eri määritelmää, joten on aika erikoista, että mä olisin väittänyt, että se yksi olisi se jokin asia. Ja tämä on tavallaan vihje.
Eli tämä kertoi siitä, että tämä mun videoni osui johonkin oleelliseen. Ensinnäkin siihen tuli reagointeja aika paljon verrattuna mun muihin videoihin, joka kertoo, että se kävi tunteisi. Ja tässä tuli selkeästi yhteen myös se, että kun mielikuva aihepiiristä on tosi vahva, niin silloin sä oot lukkiutunut siihen, että sä tavallaan niin kuin oot tietävinä, että mitä se toinen sanoo, ja sit sä et oikeasti analysoi sen sanomisia läpi. Ja sitä kautta sitten se, että nimenomaan nämä kaikki kommentit toisti täsmälleen saman argumenttivirheen ja oli sisällöllisesti samalla tavalla väärässä, tai siis samalla lailla olkiukottavia, niin se kertoo, että tässä on kulttuurinen lukkiuma. He eivät voineet enää edes ymmärtää sitä kysymystä, joka muistuttaa sitä tilannetta, mikä mulla oli vähän aikaisemmin tekemässäni videossa, jossa käsittelin evoluutiodebattia ja siitä, mikä menee läpi ja mikä on järkevää, missä puhuin siitä, miten valtaojaa oltiin luettu nimenomaan pahan ongelmakontekstissa, vaikka valtaoja itse ei tätä siitä tarkoittanutkaan, ja toisaalta miten sain ei-olkiukottavan keskusteluyhteyden intelligent design-ihmisten kanssa nimenomaan sitä kautta, että mä rikoin sen niiden teorian ja menin suoraan siihen semmoiseen sosiaaliseen ryönään ja sen ytimeen, mikä oli tietysti minun mielestäni huono ja negatiivinen asia tehdä, joka muistuttaa siitä, että kun tämä oli, yritettiin etsiä määritelmää, niin siinä nimenomaan mentiin puhumaan siitä kakasta, mikä tietysti sosiaalisessa ryönässä ujille miellyttävä asia, mutta filosofiaa ole se ei. Tämä tilanne tietysti muistuttaa siitä, että kun puhutaan vaikka siitä, että meillä on kristillinen yhteiskunta, niin siinä puheessa on vähän tai ei lainkaan älyllistä pohjaa tai analyyttisiä ansioita. Sillä lauseella ei oikeastaan ole mitään sisältöä, koska se otetaan tämmöisenä tosiasiana, se on hegemoninen totuus, jota ei saa eikä voi kyseenalaistaa. Ei ole tavallaan mitään rationaalista tapaa sanoa siitä mitään suuntaa ja toiseen, koska kukaan ei ole koskaan kuullut ainuttakaan argumenttia, joka perustelee, miksi meidän kulttuurimme on kristillinen, koska kaikki on aina vaan kertonut, että näin on, ja sitten kaikki ottaa se oletettuna. Mutta oikeasti, kuten mä jo aikaisemmin näytin, on olemassa ainakin kolme relevanttia määritelmää, joiden piirissä meidän kulttuurimme ei ole kristillinen. Näin ollen tämmöinen ympäripyöreä keskustelu vaikuttaa ehkä tunnetasolla miellyttävästi, mutta täsmentämällä voitaisiin oikeasti löytää jotain järkevääkin. Ja nämä on näitä juttuja, jotka on vähän hankalia, koska kun ihmiset tuli tänne mulle puhumaan, niin se vähän niin kuin rapsututti mun egoani, koska mä vähän osasin odottaa, että jotain tämmöistä voi tapahtua. Ja se alleviivasi sitä, että kun mä pyydän määritelmää, jossa selitetään, että mikä on se määritelmä, mikä tosiasioihin sidottuna johtaa siihen, että voidaan puhua jostain kristillisestä kulttuurista ja miten meidän yhteiskunta on sellainen ja mihin sitä voidaan sitoa ja mikä merkitys sillä on, niin mä saan vastaukseksi lähinnä sitä, että tulee kehäpäätelmä takaisin. Eli jos pitää olla johtopäätös siitä, että meillä on nyt, tässä meillä on määritelmä, tässä meillä on ehdot, millä se tunnistetaan, ja johtopäätökseksi tulee se, että Suomi on kristillinen maa tai Eurooppa on kristillinen kulttuuri laajemmassa mielessä, niin sen sijaan mä kuulin vertailuja, jossa oletettiin, että Eurooppa on kristillinen ja jossain muualla on sitten islamista. Ja kenties tämä on totta, kenties tämä ei ole totta. Ongelmallista sanoa, koska metodia ei ole annettu eikä määritelmää ole annettu. Mutta kyllä on aika hienoa katsoa, miten tällainen kategorinen ajatus Suomi on kristillinen maa esiintyy, kun sitä ei selkeästi osata puolustaa. Mutta jos tekisin sen, mitä minä pyysin, mitä minulle ei annettu, eli lähestyisin asiaa antamalla uusia ja erilaisia määritelmiä, millä voitaisiin sitten katsoa, että missä mielessä Suomi voisi olla kristillinen maa. Ja tässä nyt sitten tarjoan muutaman, koska minusta on aina nautinnollista tehdä monta kertaa jotain, johon moni ihminen ei kykene. Mä teen mielelläni yksin sen saman monta kertaa. Siinä tulee hienoa egorapsutusta. Ensimmäinen ajatus olisi siitä, että kenties tässä viitataan siihen, että Suomi on kristillinen maa, koska meillä on joku tilastollinen keskiverto suomalaisuus, joka on nimenomaan syvästi kristillinen. Ensin voidaan ajatella, että tässä nyt korostuisi nimenomaan se, että tämmöinen kristillinen suomalaisuus on aitoa suomalaisuutta. Muut kuin kristityt olisi vähemmän kansalaisia. Tämä on se perusasetelma, mikä on, ja se asennemaailma, jolla sitä tavataankin itse asiassa lähestyä. Tätä tilastollinen keskivertosuomalaisuus todennäköisesti vastaa aika paljon sitä mielikuvaa, millä ajatellaan, että on tavallaan perusteltu, että me eletään jossain tämmöisessä
tavallaan uskonnollisessa teokratiassa, missä uskonnottomia voidaan silleen kategorisesti usuttaa sinne Pohjois-Koreaan. Itse asiassa mä näkisin, että tämä ajatus siitä tilastollisesta keskiverrosta ja massoista on ongelmallinen, koska sen mukaan ensinnäkin Suomi todennäköisesti nimenomaan ei ole kristillinen maa, mutta jos joku on sitä mieltä, että Suomi on kristillinen maa, niin sitten ei voida selittää, että Suomessa ei olisi valtionkirkkoa tai uskonnonvapaudellisia puutteita. Harva tietenkään kannattaa ihan suoraan sitä ajatusta, että Suomi olisi kristillinen maa jossain semmoisessa teokraattisessa mielessä, vaan sitä usein piilotetaan, eli ajatellaan, että oikeasti se vaan menee silleen, että enemmistö on kristitty ja Suomi on demokraattinen maa, jolloin kaikessa mennään aina sen enemmistön mukaan niin, että siihen vaihtoehtoon ei ole tilaa tavallaan, eli sitä ajatellaan, että se keskiverto jotenkin dominoi, mikä tietysti ei ole enää oikeasti demokratia, koska demokratiassa myöskin vähemmistöosuuksilla on merkityksiä. Ja niissä yleensä ei väärässä olevat eivät ole vähemmän kansalaisia. Ja tämä on tavallaan se ongelma, mikä tässä on. Eli kun ihminen ajattelee, että Suomi on demokraattinen kristillinen maa, niin se usein näyttää siltä, että he haluaisivat, että Suomi on teokraattinen maa ja erimieliset menkööt Pohjois-Korea. Sen sijaan tulkinnat on usein nimenomaan semmoisia, että kun me katsotaan ihmisiä Suomessa, niin me joudutaan oikeasti laimentaa sitä kristillisyyttä vähintään tosi paljon. Jos lausunto esimerkiksi on, että Suomessa on valtava enemmistö kristittyjä, niin joo, maamme on ehkä kristillinen maa, jos me määritellään kristinusko tarpeeksi laveasti, mutta ei välttämättä kovin kauan. Enemmistön näkökulma, kun on altis kaiken näköisille muutoksille. Esimerkiksi Etelä-Suomessa on jo nyt alueita, joissa alle 50% aikuisväestöstä kuuluu kirkkoon. Asiaa mutkistaa myöskin se, että kirkkoon ei varsinaisesti liitytä kovin usein, mutta siitä erotaan sitä useammin. Lapset liitetään passiivisesti kirkkoon ja tämä on se merkittävin kasvu tai pohja, miten kirkko saa uusia jäseniä. Ja tätä kautta esimerkiksi kirkkoon kuulumisessa on vääristymää, joka tulee vähenemään sen takia, että etenkin nuoremmat ihmiset on eroamassa kirkosta. Ja jos me ruvetaan katsomaan ikäryhmiä, niin mitä nuorempiin ihmisiin mennään, niin puhutaan nimenomaan aikuisista, jotka saa itse päättää kirkkoon kuulumisesta, niin mitä nuorempi, niin sitä todennäköisemmin ei kuulu kirkkoon tai muuhun uskonnolliseen yhteiskuntaan, tai ole edes teisti. Ajattelepa sitä uskonnolliseen instituution kuulumisen, teismin ja Jumalan olemassaolon kannattamisen, tai minkä muun tämmöisen kautta tahansa, niin se tulos on sama. Nuoret ei usko kristinuskon Jumalaa. Kun näitä Jumalan olemassaolon kannattamisia on mitattu, on esimerkiksi saatu sellaisia tuloksia, että 4% väestöstä on sellaisia, että he uskoo Jumalaan nykyään, mutta ei ole uskonut aikaisemmin. Mutta sitten 40% on sellaisia, että he uskoo Jumalaan ja on aina uskonut. Ja nämä kaksi kategoriaa tekee sitten yhteensä sen 44,8%, joka on alle puolet. Toisin sanoen Suomessa alle puolet uskoo Jumalaan. Puhtaita ateisteja on 25,8%, mikä on vähemmän kuin puhtaasti uskovaisia, mutta tämä vihjaa siitä, että tämmöinen uskonnottomuuden suosio, ehkä tämä ateismin ja tämmöisen puhtaan teismin välissä oleva klusteri, johon itse asiassa itsekin kuulun, niin se on tosi vahvasti ollut kasvussa ja se on itse asiassa aika iso. Kysymys on tavallaan siitä, että millä määrittein vakaumusasiat kysytään. Tätä pienempi määrä tietenkin uskoo opillisesti ja tiukasti kristilliseen Jumalaan, eli tässä nimenomaan kysyttiin Jumalan olemassaolosta tässä tutkimuksessa. Tiukasti kristillinen on toisin sanoen selkeästi pienempi. Meillä on esimerkiksi muslimeja ja muita vastaavia, jotka sitten tietysti ovat teistejä, eivätkä kristittyjä, ja he on kuitenkin mukana tässä. Asiaa vaikeuttaa sekin, että eri kysymystavat tuottaa tietysti hieman eri tuloksia, ja etenkin neutraalit uskovaiset, jotka tässä on nyt tämä hankala kysymys, heijaa kysymyksen asettelu valinnasta riippuen eri suuntaan. On esimerkiksi selvää, että vaikka esimerkiksi homoavioliittoja vastustava aito avioliittokampanja oli monesta hiljaisen enemmistön asia, niin tämä kampanja oli vastatuulessa, koska tätä hiljaista enemmistöä oli ilmeisen vaikea löytää allekirjoittamaan vetoomusta, että niiden kymmenien tuhansien kaivaminen oli työn ja työn takana. Et on aika selvää, että mikään miljoona suosio ei tässä kyllä ollut takana tällä liikkeellä. On selvästi kysymys siitä, että onko Suomi kristillinen maa, ja jos on, niin mitä
ihmettä sä oot joutunut tekemään kristinuskon määritelmälle, jotta sä saat tämän toteutumaan. Useinhan kristillisyydessä on tässä mielessä käytössä aika monet standardit, etenkin jos sä oot tämmöinen vanhoillinen konservatiivikristitty, eli tosi pientä vähemmistöä nykyään. Esimerkiksi aidon avioliiton kannattajat oli semmoisia, että he pelasivat ihan selkeästi kaksilla korteilla. Toisaalta Suomi on kristillinen maa, Suomi on kristillinen maa, Suomi on kristillinen maa. Mutta sitten toisaalta he vaatii kristillisyydeltä niin tiukkaa oikeaoppisuusvaatimusta, että on ihan selvää, että oikeastaan kukaan Suomessa ei ole kristitty, jos kristinusko on sitä. Eli jos kristinusko olisi sitä, mitä tässä oikeaoppisuusdogmalistassa vaaditaan, niin Suomi nimenomaan ei olisi kristillinen maa. Olisikin kiinnostavaa nähdä, miltä näyttäisi, kun joku aito avioliitto tai kaikki uskonnolliset tahot tasapuolistaisi argumenttinsa kaikissa yhteyksissä niin, että kun he tarkoittaa kristillisyydellä jotain, niin he käyttäisivät aina edes sitä samaa määritelmää aina, mikä on tietysti minimivaatimus rationaaliselle keskustelulle. Sä määrittelet jonkun efektin, sä määrittelet jonkin asian, sä et vaihda sitä määritelmää sen mukaan, mikä on kätevää sun jossain valtapelissä. Ei, sä oot määritellyt ilmiö, jos sä puhut siitä, sä et vaihda sitä määritelmää ikinä. Jos sä vaihdat sitä määritelmää, niin sä teet ekvivokaation, joka on synti. Lisäongelma tässä on kuitenkin oikeastaan se, että jos Suomi on kristillinen maa, niin mitä se oikeastaan oikeuttaa tai velvoittaa? Se, että Suomi on kristillinen maa, mittaa siihen, että enemmistömielipide on jotain, joka on tietysti demokraattista, jos se kontekstoidaan sopivasti. Mutta sitten jos se kontekstoidaan väärin, niin sitten sillä oikeutetaan teokratiaa, mikä tietysti sitten ei ole enää demokraattista. Ja kuitenkin aika monesti näyttää siltä, että nimenomaan tämmöinen demokraattinen yleisyyskeskustelu on jotain, jota yritetään laajentaa sillä lailla, että se koskisi niin kuin tulevaisuutta, että se olisi joku pysyvä tila, joka ei voisi muuttua, ja myöskin semmoisena, joka velvoittaa tämän päivän ihmisiä tekemään jotain tiettyjä asioita, tai kunnioittamaan tiettyjä mielipiteitä, tai olemaan tekemättä tiettyjä poliittisia päätöksiä. Jos tämä Suomi on kristillinen maa on argumentti tässä, niin sitä on oikeastaan vaikea sanoa, että mihin se oikeuttaa. Sitten voitaisiin ajatella, että kristillisyys voisi tarkoittaa sitä, että kristin opin määrittämät ominaispiirteet ja hyveet ja etiikka kuvaisi meidän kulttuuria, mutta sitten ei esimerkiksi kuvaisi muiden alueiden ihmisiä. Ja tämä on hirmu mielenkiintoinen, koska tämäkin on varmaan aika lähellä sitä mielikuvaa, mikä monella on, kun he puhuu siitä, että Suomi on kristillinen. Tämä on varmaan aika relevantti siinä mielessä. Kun tätä katsotaan, niin kristilliseksi koetut arvot on semmoisia, että ajatellaan, että Suomen lait jotenkin vastaa niitä. Tämä onkin se yleinen teema, mikä tulee esiin. Suomen lainsäädäntö ja Suomen lainkuuliaisuus Suomen lain tavalla olisi jotenkin kristillinen elämäntapa, mikä on tietysti aika erikoinen juttu. Mutta se on tavallaan aika luonteva, jos sulla on jo valmiiksi se presuppositio, että maa on jotenkin kristillinen. Ja silloin tietysti, jos ajatellaan, että meidän kulttuuripiiri on kristillinen, on luonteva, että meidän laki on näiden kristittyjen tekemä ja tätä kautta kristillinen. Mutta sitten toisaalta, jos me ruvetaan käyttämään tätä lakia argumenttina sille, että Suomi on kristillinen maa, me ollaan yhtäkkiä kehäpäätelmässä, jossa laki on kristillinen, koska meillä on kristillinen valtio ja meillä on kristillinen valtio, koska meillä on se kristillinen laki, mikä tietysti sitten johtaa siihen, että tässä on selkeästi jonkinnäköinen vaikeus takana. Eli tarvittaisiin jotain, joka purkaisi tavallaan tämmöiset ajattelusolmut, joihin tämän kanssa selkeästi toistuvasti päädytään. Tämä mun kuvaama rakenne ei ole mitenkään poikkeuksellinen, ja tätä kautta se on jotain muutakin kuin se, että ihan kaikista tilanteista voidaan oikeasti rakentaa kehäpäätelmä, kun vaan pikkasen mietitään. Eli tämä toistuu niin paljon, että tämä on semmoinen kehäpäätelmä, mihin nimenomaan kristillistä Suomea puolustavat toistuvasti päätyvät. Kun me mietitään kristillisiä arvoja, niin tämä on aika vaikea kysymys, koska monet yleishumanistiset näkemykset on yhteisiä tosi monessa kulttuurissa. Näin ollen, jos ne kelpuutetaan kristillisiksi, niin sitten yhtäkkiä ne voisi olla myöskin liberaali-sekularisti-humanistien arvoja, ja niitä samoja arvoja saattaisi löytää hindulaisuudesta ja ties mistä muusta. Jos maamme on korkean analogisuuden vuoksi jotain, niin sitten se olisi yhtäkkiä helposti tosi montaa asiaa. Että meillä olisikin yhtäkkiä buddhalainen kulttuuri, liberaali humanisti suomalainen kulttuuri, kristillinen kulttuuri ja montaa muuta vastaavaa. Jos Suomella on paljon arvoja, joista saadaan muuta, joita on saatu muualtakin kuin kristinuskosta, jotka on jotenkin yleisinhimillisiä ja muuta vastaavaa, niin se ei oikeastaan merkitse mitään, koska moni muukin kulttuuri saa sen.
Esimerkiksi jos joku sanoo, että älä tapa lukee Raamatussa, niin, no, niin se lukee aika pirun monessa muussakin uskonnollisessa teoksessa. Ja ei se silti tarkoita sitä, että me elettäisiin jossain hindu-buddha-kulttuurissa. Ja tämä on se ongelma, mitä mä alleviivasin erityisesti siinä mun aikaisemmassa videossani. Jotta me voidaan sanoa, että jotkut on kristillisiä ominaispiirteitä, niin meidän täytyy sitoo ne joihinkin kriteeriattribuutteihin, ja me päädytään tästä oikeasti siihen, että vaaditaan jonkinnäköistä objektiivista moraalia, johon voidaan verrata objektiivisesti ajasta riippumatta. Ja tämä on oikeasti iso ongelma, nimenomaan ensinnäkin just sen takia, että tosiasiassa meidän perustuslaki on kohta kohtalan läpikäydessään äärimmäisen 1700-lukulainen. Kaikki puheet uskonnonvapaudesta ja kokoontumisvapaudesta ja monesta muusta vastaavasta perusjutusta, mitkä on niin keskeisiä, että ne on laittu perustuslakiin, on todella uusia innovaatioita. Ja sitten toisaalta, jos me lähdetään toiseen päähän ja ruvetaan etsimään semmoisia asioita, jotka sitten ei ole nimenomaan tällaisia 1700-lukulaisia innovaatioita, niin ne tuppaa olemaan yleisinhimillisiä. Sä löydät ne samurai-Japanista, ne täsmälleen samat arvot. Kenties järjestys on se, missä niin kuin eniten eri kulttuurit pelaa näiden kanssa. Mutta periaatteessa aika monessa kulttuurissa on arvostettu hyvin samanlaisia asioita, mikä on tavallaan aika jännä asia, koska se kertoo sitä, että ihmislajilla on jotain, joka ylittää kulttuurirelativistiset arvot. Meillä on jotain yhteistä. Ja tämä on se ongelman ytimessä. Eli itse asiassa, jos me puhutaan, että meidän maassamme on kristilliset arvot ja meillä on kristillinen lainsäädäntö, niin se näyttää olevan enemmänkin niinpä, että meidän maassamme on joitain lakeja ja tottumuksia, joita pidetään hyvänä. Ja kristityt on tottuneet siihen, että se on heidän elämäntapansa mukainen, ja sitten he ajattelee, että se tarkoittaa sitä, että se ei ole mitään muuta kuin kristillisyyttä. Jos päätyy meiksi siihen, että jos sä pidät samoja asioita hyvänä jostain ihan muusta pohjasta, kun kristillisestä pohjasta, niin sä olisit silti kristitty, koska sä you act out, kun sä näet näitä kristillisiä arvoja, mikä itse asiassa viittaa sitä, että meillä on vähän tämmöinen kehäpäätelmäinen rakenne tässä puolustuspuheessa, kun puolustetaan, että Suomi on kristillinen maa nimenomaan tässä kontekstissa. Ja näyttää tosiaan olevan aika vahvasti sidottuna siihen mun aikaisemmin mainitsemaan juttu, jossa ajatellaan, että ateisti on kristitty miinus Jumala, mikä on tietysti aika erikoinen ajatus, koska siinä ajatellaan tosiaan, että ateismilla ei ole mitään muuta sisältöä, että ihmisillä ei voi tavallaan olla mitään muita lähtökohtia mihinkään kuin kristilliset lähtökohdat. Itse ainakin näen, että jos mä esitän mun arvopohjat julkisesti ilmi, niin kuin olen tehnytkin, niin kristityt suuttuu niistä, jolloin mä voin päätellä, että Christians do not act out my values, joka tarkoittaa sitä, että minun arvoni eivät selvästi ole kristillisiä, kun ne provosoituu sitten niin perkeleesti. Mutta joo, tämä on kuitenkin hankala, koska hyvin vahvasti tämä kehäpäätelmäisyys viittaa siihen, että kysymys on loppupeleissä siitä, että mitä meidän maamme arvot ylipäätään on ja mitä kristilliset arvot on ja sitten, että onko näiden välillä analogi. Ja nämä molemmat vaatisi sen, että me pystyttäisiin määrittelemään, että mitä tarkoittaa. Että jossain on jokin kulttuuri, joka on jollekin alisteinen, joka on se kysymys, johon me yritetään vastata. Meidän pitäisi olla vastannut ensin, että me voitaisiin käyttää tätä määritelmää. Toisin sanoen, että tämä ei selvästi ole ratkaisu, mutta sitten sen jälkeen, kun meillä on se ratkaisu, niin me kenties voidaan selvitä ja tasapainoilla tämmöisten juttujen kanssa. Silloin tämä kehäpäätelmäisyys saataisiin purettua sinne, saataisiin väliin jotain. Nyt meillä ei sellaista materiaalia tähän oikein näytä olevan. Sitten voitaisiin ottaa semmoinen ajattelutapa, että meidän maamme on kristillinen, koska maamme on perinteiden pohjalta kristitty. Tämä vetoo ennen kaikkea menneisyyteen, ja se on semmoinen ajatus, jossa meillä olisi semmoinen kulttuuri, jonka tausta on niin kristillinen, että me ollaan sen historian painolastin takia kristitty. Eli tässä ajatellaan nimenomaan, että meillä olisi ollut niin kauan kristillinen vallankäyttö maassa, ja se olisi vaikuttanut niin paljon kulttuuriin ja muuhun, koska se on vallassa, joten se on dominoinut tämän koko tämän toimintaympäristön niin, että se historian painolasti olisi väistämättä meidän toiminnassamme aina mukana. Joka tietysti on semmoinen ajatus, että välttämättä tämä ei ole hyvä asia tai ei välttämättä ole huono asia. Vaikea sanoa. Selvästi kuitenkin tässä on jotain, joka on mun mielestäni jossain määrin järkevä tapa lähestyä asiaa. Mä näen, että Suomi ei ole ehkä nykyajaltaan enää kovinkaan kristitty. Esimerkiksi harva ihminen näkee enää nykyään juhannusta kristillisenä juhlana, vaikka se kuitenkin
teologisesti on semmoiseksi määritelty, joskin sitä edeltäneet juhlat on olleet jotain pakanallista alkuperää, mutta sillä nyt ei ole väliä. Ne on jossain vaiheessa otettu tähän tämmöiseen perinnepohjaan mukaan. Ja tässä mielessä voidaan ajatella, että kristinuskohan on meidän maassamme maahantuontitavaraa, joten meidän maamme ei muinaishistorialtaan ole kristillinen, mutta sen jälkeen, kun kristinusko on maahamme tulleet, sen valtainstituutiot, jotka ovat objektiivisesti havaittavia piirteitä, tutkittavia piirteitä, historiallisia konsepteja, joita voidaan nähdä, joita voidaan tunnistaa ja joiden vaikutuksia voidaan jossain määrin arvioida. Tämä rupeaa olemaan aika objektiivistakin. On ihan selvää, että kun Suomessa on ollut esimerkiksi tämmöinen valtionkirkkosysteemi, joka on sittemmin purettu, niin on selvää, että tähän on liittynyt hyvin voimakas vallankäyttö. Kirkolla on ollut hyvin vahvaa yhteyttä politiikan tekoa ja vallankäyttöä ja kaikkeen muuhun vastaavaan. Suomessa on myöskin tehty kaiken näköisiä hyvin jännittäviä asioita. Muun muassa kirkolla on ollut lisääntymisvaltaan ainutlaatuinen asema, kun meillä on päässyt naimisiin ainoastaan rippikoulun kautta. Eli toisin sanoen, sä oot tarvinnut kristin uskoa, jotta sä saat lisääntyä. Ne on ollut näinkin vahvasti määräämässä ihmisten elämästä. Että se on silleen, että jos sä oot ateisti, niin sitten et niin kuin saa lisääntyä. Sama juttuhan sitten tietysti on ollut huomattavissa myöskin siinä, että kirkossahan keskusteltiin siitä, että pääsevätkö esimerkiksi uskonnottomat naimisiin. Eli puhuttiin tästä, että tarvitaanko Suomeen siviilivihkimystä. Tässä vaiheessahan kirkon päätös oli, että ei päästetä. Tämähän sitten torpattiin korkealta poliittiselta taholta, mutta kirkon virallinen kanta oli tosiaan se, että he halusivat pitää tästä lisääntymis- ja avioliitto-oikeudesta niin vahvasti kiinni, että siviilivihkimys ateisteille ei olisi ollut silloin mahdollinen. Tämä on vahva muistutus siitä, että kyllä, kristinusko on vaikuttanut meidän yhteiskuntaan ja käyttänyt valtaa, jolloin on järkevää ajatella, että meidän maassa on jotain kristillistä pohjaa ja painolastia, joka sitten joko on moraalisesti halveksuttavaa tai ei, joka kuitenkin on jossain, joka voidaan tunnistaa, sitä voidaan sitoa tiettyihin päätöksiin, kun meidän maamme on perinteeltään paljon vanhempi kuin kristillisyys. Ja kun me mietitään, miten Lalli kohteli maahanmuuttajaa, niin tavallaan meidän on hyvä muistaa sitten, että kun näin on käynyt niille muille, niin miksei sitten kävisi nykyajan kristinuskollekin sama. Eli se voidaan hylätä, tämä tämmöinen kristillinen valta on jokin, joka voidaan nähdä joksikin, joka murtuu ja vaihtuu jollain toisella. Ja kulttuureissa nyt vaan tapahtuu tämmöisiä. Tässä mielessä korostuu se, että on tavallaan järkevää ajatella, että Suomi on kristillinen maa ja samalla tämä kristillisyys on tosi hauras. Koska tässä vaiheessa ei enää puhuta mistään objektiivisesta moraalista tai kristillisistä arvoista, vaan pelkästään tunnistettavista instituutioista, niiden vallankäytöstä ja kaikesta muusta kulttuurisesta, joka koostuu ihmisistä. Tämä voidaan tunnistaa, tämä on myös äärimmäisen kulttuurirelativistista, ja tässä sulla voi mielipiteet vaihtua vaikka kerran viikossa, koska poliittinen puolue esimerkiksi on sellainen konsepti, jota voidaan seurata vuosisadoista toiseen, vaikka niiden mielipiteet muuttuu siellä sisällä mitenkin paljon. Ja samalla lailla voitaisiin ajatella, että meidän maamme on perinteiden pohjalta kristitty. Se kristillisyys on sitten vaajan hetkellä ollut jotain ihan totaalisen erilaista kuin se nykyään on ollut, mitä yritetään häivittää tietysti nykyään, kun ajatellaan, että nykyinen kirkko on hyvä ja kirkko on ollut vallassa historiassa aina ja aina ja aina, jolloin päädytään siihen, että Suomessa on ollut hyvä johto aina, mikä tietysti ei pidä paikkansa. Suomen historia on hataraa sumua, jota ei osata edes yhdistää aikakauden vallankumoussotien ja koalitioiden yhteyteen. Se on yksinkertaisesti jotain mielenkiinnotonta puuroa, joka tapahtui liian kauan ennen aikaa, johon iltapäivälehden Mannerheim-spesiaali ulottui. Toisaalta mä viittaan tässä historiajutussa myöskin yhteen syvään ongelmaan. Historian puolella moni tuntuu lukevan historiaa, koska se olisi primääristi jokin väline oman henkilökohtaisen identiteetin rakentamiselle. Ja tätä kautta tämä historiallinen näkökulma muuttuu aina vähän väistämättä semmoiseksi, että ruvetaan puhumaan, että mikä on oikein ja mikä ei ole väärin, mikä on väärin. Ja tämän seurauksena esimerkiksi mä heitin tuossa aikaisemmin muutaman, joka on joko moraalisesti kauheaa tai ei ole, tein sen tahallani, koska oikeasti historia on siitä hankala asia, että se on tiede, mutta oikeasti
kun joku ihminen selittää meille, että meidän omien taustojen tunteminen on erityisen tärkeää, niin hän ei oikeasti koskettele oikeata historian tutkimusta, vaan nimenomaan silloin, kun se käsittelee historiallisia tapahtumia, niin silloin se keskittyy aiheisiin, kuten esimerkiksi Mannerheimiin, josta haetaan rakennuspohjaa omalle identiteetille, jolloin asioita paitsi kuvataan, myöskin leimataan jonkinnäköisillä moralistisilla leimoilla, ja sitten näistä tehdään velvoitteita, jonka mukaan tulisi elää, jotta olisi suomalainen, ja osana tätä perinnettä niin sanotusti. Eli tämä painolasti kuvataan, löydetään, yritetään siirtää eteenpäin, mutta vasta kun se on mutiloitu tämmöisellä arvopuheella. Katoin sanoin, siitä halutaan ensin tehdä etiikkaa, jotta sillä voidaan pompottaa ihmisiä, mikä selittää minkä takia, kun esimerkiksi uskonnottoman tulisi historiallisen taustansa ja perinteiden takia laulaa suvivirsi, niin se on suvivirsi eikä mikään yhtään sen hienompi teos. Meille ei opeteta syvällistä teologiaa tai argumentaatiota, mikä liittyy siihen, koska ihmisille halutaan se, että he menee kirkkoon ja istuu, laulaa yhdessä, marssii yhdessä, tekee kaikkea sosiaalista. Ja sitten sille sanotaan, että tätä on olla suomalainen, tämä on suomalainen kulttuuri. Jos et tee tätä, niin siinä vaiheessa sinä et ole mukana tätä meidän yhteisöä. Tämä on se viesti. Ja tämä tietysti kertoo, että pyrkimys siihen, että Suomella olisi myös kristillinen nykyisyys, on aika vahva, koska tämähän on selkeästi tunnistettavaa valtapeliä, johon liittyy tunnistettavia merkkejä, kuten esimerkiksi mielipidekirjoittelua, lehtien mielipidepalstolle ja muuta vastaavaa. Lisäksi voidaan ajatella, että Suomi on kristillinen institutionaalisesti, jolloin meillä on kirkko, joka saa verotuloja, mutta joka ei ole minkäänlaisessa vastuussa opeistaan kansalaisille, joka on rituaalivaltaan läsnäololla maamme virallisissa juhlissa. Symbolinen näkyvyys, eli esimerkiksi se, että evankelis-luterilaisen kirkon PR-jargonin mukaan kirkko luontevasti läsnä olee esimerkiksi koulussa, kaikissa isoissa poliittisissa tapahtumissa ja muissa vastaavissa, niin on selkeästi tämmöistä vaikutusvaltaa olemassa, millä ei ole minkäännäköistä älyllistä tai elämäntavallista pohjaa, vaan nimenomaan se, että aina kun tapahtuu jotain tärkeää, niin kirkon täytyy olla paikalla, koska muuten se ei ole tärkeä tapahtuma. Tässä mielessä meidän maamme on kristillinen maa, ja tässä kulmassa kristityt ja ateistit voi olla jopa samaa mieltä, että maamme on kristillinen valtio. Ja tosiasiassa, kun me katsotaan, niin aika monihan puhuu nimenomaan siitä, että ateistit eivät saisi puhua, että meillä on joku valtion kirkko tai joku muu vastaava, koska jokainen kristitty on sitä mieltä, että meillä on täydellinen uskonnonvapaus. Mutta sitten kun me katsotaan sitä, että mistä ne ateistit valittaa, niin se on aina just joku suvivirsi, koulussa olevat uskonnolliset aamun avaukset ja kaikki muut vastaavat tällaiset tapahtumat, jotka on nimenomaan tämmöistä kirkon rituaalivaltaa, joka ei tavallaan vaadi mitään vakaumusta. Se vaatii vaan sitä, että sä istut hiljaa, tottelet, kuuntelet ja laulat mukana. Tällä on tietysti semmoinen surullinen puoli, että maamme on kristillinen maa lähinnä jouluna ja pääsiäisenä, mutta joku voisi silti nähdä, että yhden uskonnon ylivalta tässä rituaalivallassa on ongelma siinä mielessä, että aika harva selvästi tilastollisesti on kristitty, kuten siinä aluksi tulin todenneeksi, jonka mukaan sit voitaisiin hyvin miettiä sitä, että mitä tämä on sit tulevaisuudessa ja kuinka kauan meidän on järkevää ylläpitää lainkaan tämmöistä edestää sitä rituaalivaltaa kristinuskolla vai muuttuuko se joksikin samanlaiseksi kuin siniristi Suomen lipussa, eli kukaan ei enää ajattele, että se on kristillinen, ja kukaan ei esimerkiksi esitä, että ateisti, joka tekee lippuvalan, olisi jotenkin niin kuin vannomassa kristillistä valaa jollekin kristilliselle symbolille. Tosin siinä vaiheessa, jos näin kävisi, niin mun mielestä olisi vahva argumentti siihen, että meidän olisi aika päivittää lippua. Mutta niin kauan, kun keskustelu on nimenomaan se, että ateistikin voi puolustaa maata ilman, että on joku tällainen kristityn palvoja, niin kauan se risti siellä sitten olkoon, koska se ei enää ole konkreettisen vallankäytön oikeuttaja. Ja tämä tietysti vihjaa siihen, että jos puhutaan mun näkemystä tähän tällaiseen rituaalivaltaan, niin se on se, että se on tyhjää pöhinää, jonka ajakana yleensä nukutaan, haukotellaan ja piereskellään ja odotellaan, että se rituaali on ohi, että päästään tekemään jotain oikeasti kaunista, järkevää ja sivistynyttä. Se on vähän niin kuin se kaikista nollatasoin meidän kulttuurissa, että meillä on joku semmoinen, joka toistetaan aina ja
sit sä vaan niinku puret hammasta ja kävelet sen läpi vähän samalla tavalla kuin ne tonttuukkolaulut jouluaikaan kauppakeskuksissa. Eli yhteenveto. Tämä väite siitä, että Suomi on kristillinen maa, on itse asiassa monitulkintainen. Ja tämä monitulkintaisuus on jopa hämmentävän suurta. Sulla ei ole periaatteessa vain yhtä lähestymistapaa, vaan sulla on silleen 1, 2, 3, 5. Ja sitten niissä on pikkasen vielä eroja, sä otat yhden niistä, niin sä huomaat, että sä pystyt senkin lohkoon muutamaan eri tämmöiseen koulukuntaan. Jos sanotaan, että Suomi on kristillinen maa, lause ei sellaisenaan tarkoita juuri mitään, että se vaatii jonkun kontekstoinnin, ja tätä kontekstointia ei yleensä tehdä. Syynä tietysti se, että ihmiset ei ole argumentoijia, ihmiset eivät ole filosofeja, ihmiset on sosiaalisia eläimiä, jotka haluaa pompottaa toisia. Näin siis olipa kyse kristinuskoista tai uskosista tai ateisteista. Selvää on, että kristityt on perinteisesti pompottaneet tehokkaammin, eli he on onnistuneet tässä valtapyrinnässä paremmin, mikä sitten on joko hyvä tai huono asia. On vähintään syyntä aina kertoa, että mitä tämä Suomen kristillisyys tarkoittaisi, kun sellainen nostetaan esiin, koska sen jälkeen voitaisiin ajatella, että onko tämä väite ylipäätään järkevä vai ei. Jos sille on miljoona eri sisältöä ja se on vähän semmoinen epäselvä, niin siinä ei oikein miten semmoista väitettä vastaan voisi edes puolustautua. Tietysti tämähän on varmaan se pointtikin. Kun sä haluat kyykyttää ihmisiä, niin sä et mieti semmoisia asioita kuin kriteeri, attribuutit tai falsifiointi, tai se, että onko tämä väite järkevä, perusteltu, todistettava, vaan nimenomaan se, että halutaan sulkea kaikki vastaansanomiset. Ja sitä ajatellaan, että kun sitä vastaansanomista ei ole, sille ei anneta mitään tilaa, niin tämä olisi jonkinnäköinen menestys ja win, mikä on tietysti aika pirun ongelmallinen juttu, koska se on silleen, että sulla on sellainen dogma, jonka kanssa ei saa olla eri mieltä, ehkä voi olla eri mieltä, koska mikään todistusaineisto ei voisi kumota tätä sun väitettä, jolloin sun väitteessä ei väitä enää mitään konkreettisesti, jolloin se on niin epäselvä ja ympäripyöreä, että se on saman tien, sä voisit ruveta puhumaan random-kirjaimia, sun puheessa ei ole rationaalista sisältöä, ja se on ymmärrettävä enää pelkästään sen sun kyykyttämishalun kautta. Mikä kertoo siitä, että jos me ruvetaan konkreettian kautta lähestyä tätä asiaa pragmaattisesti, niin koko se mun käsiteanalyysi on tavallaan virhe, ja sen takia ihmiset olkiukottaa, koska he on tavallaan itsekin ymmärtänyt, että tällä ei ole mitään tekemistä logiikan kanssa. He käyvät pelkästään tämmöisellä poliittisen mielipidekeskustelun tasolla, ja he ei kykene edes enää erottamaan sitä, että tähän aiheeseen on jokin muu lähestymistapa. Ja siksi aina kun ne törmää siihen, ne joutuu tekemään sen täsmälleen saman olkiukon keskenään. Otetaan otettuna jotain ja tehdään jotain analogioita sen sijaan, että määriteltäisiin se asia, koska ei nähdä, että tämmöinen olisi edes järkevä asia tehdä, koska tämä on hegemoninen fakta, jonka kanssa ei voi olla eri mieltä, tämä on vain ilmiselvyys. Ja tämä vähän niin kuin muistuttaakin siitä, että kun puhutaan siitä, että Suomi on kristillinen maa, niin tosiasiassa tämä on sen lausujan toiveajattelua ja se on samalla normatiivinen. Tämä lause heijastaa enemmän sitä, että tämän sanojan mielestä Suomeen pitäisi saada kristillistä valtaa, kristillistä vallan käyttöä enemmän, ja että maamme on todella sellainen, että lainsäädäntö ja politiikka on sitä varten, että kristityillä ja erityisesti kristityillä olisi helppoa ja mukavaa olla, ja nimenomaan lainsäädäntö ja politiikka on tukemassa juuri heidän arvojaan ennen muiden arvoja. Mutta kaikki tietää totuuden. Kristityt puhuvat hämmentävän paljon siitä, miten poliitikot, median, lakialoitteet ja muut on harhaoppisia ja miten ne mädättää ateistien ja liberaalien valtapelillä tämän hyvän perusarvoytimen, joka viittaa siihen, että he oikeasti enää usko, että meidän maamme on kristillinen enää edes näillä valtainstituutiotasoilla, koska jos he uskosivat, niin he tietäisivät, että media puhuu sitä, mitä he haluaa puhua ja kaikki menisi just silleen, kun he haluaa, koska sitä se tarkoittaa, että on kristillinen maa tällä valta-instituutio-näkökulmalla. He yrittävät nimenomaan pelastaa maamme takaisin kristillisyyteen, jossa sen pitäisikin olla. Ja kun me yhdistetään uhkapuhe ja kristillinen maa, niin tämähän se on se viesti, mikä on. Ajattelee, että Suomi on ollut menneisyydessä perinteeltään kristitty maa. Ja se ei enää ole, ja nyt se on uhattuna, ja nyt meidän täytyisi palata takaisin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämä Suomi on kristillinen maa, nähdään jonain tilana, joka on pätenyt menneisyydessä ja jonka toivotaan pätevän tulevaisuudessa. Ja nykyhetkessä ollaan vähän silleen, että nyt pelottaa. Ja tämä selittää todella ison osan siitä, missä yhteyksissä ja millä asenteilla ja millä tavoilla tämä lause tulee vastaan. Tämä viittaakin siihen, että lause voi viitata myös
uskonnon tämän hetken rituaalivaltaan, kristillisen uskonnon yleiseen vallassaoloon ja siihen kognitiiviseen dissonanssiin, kun esimerkiksi media, koulut, ihmiset, rahvaat, hipsterien ja liberaalien massat ei tottele. Kun kristillinen seurakunta määrittelee hautaustoimen hallinnasta, siellä on todella laajat henkilörekisterioikeudet, ne näkyy kaikissa poliittisissa tapahtumissa. Kaikki, missä on vähänkin tämmöistä merkitystä, niin sinne tulee kristillinen kirkko luontevasti olemaan läsnä. Koulujen Jumalan palvelukset, kouluissa lauletaan virsiä erilaisissa juhlissa. Ja kaikki muu tämmöinen vihjaa siihen, että on tämmöinen kristillisen kulttuurin signalointi. Mutta sitten oikeasti, kun kääntää sitten televisiokanaville, niin sitten siellä journalistit esittääkin kauheita liberaaleja mielipiteitä. Kolumnistit esittää kauheita mädätystä. Suurin osa eteläsuomalaisista nuorista ei kuulu kirkkoon, eivätkä ole edes teistä. Siitä syntyy tietysti tämmöinen kauhea ahdistus, ja joka johtaa siihen, että puolustetaan kuvitteellisia privilegioita, jotka ajatellaan, että niiden pitäisi vallita tällä hetkellä kristityille, mutta jotka sitten eivät toimi, ja sitten tästä ollaan katkeria. Ja tämä selittää myöskin sen, että minkä takia, kun me katsotaan tätä keskustelua, niin siinä esiintyy toistuvasti tämmöisiä kehäpäätelmäisiä rakenteita, jotka on sellaisia, että keskustelu jatkuu, mutta tämä kehäpäätelmä on niin pieni, että se ja tätä kehäpäätelmäisyyttä peittää ainoastaan se, että se kehä pyörii niin nopeasti, että harjaantumaton menee sitä katsellessa pyörryksiin. Että siinä on kahden kohdan kehäpäätelmiä. Ja asenne on oikeasti tämä. Ja se vihjaa siihen, että tavallaan keskustelu on jo päättynyt tämmöisessä argumentatiivisessa puolessa. Ja mulla tietysti on vähän se, että kun mua ei kiinnosta ottaa osaa puhtaaseen mielipidekirjoitteluun, niin minkä takia mun tulisi tai mun velvollisuus olisi kuunnella ja keskustella jonkun dogmaatikon kanssa, jotta he voi vaan toistaa ja toistaa näitä heidän hokemiaan. Ei miksikään, paitsi sen takia, että joku väittää, että mun täytyy, koska Suomi on kristillinen maa. Joka taas muistuttaa siitä, että miten lyhyt tämä kehä tässäkin tulee vasta. Tämä keskustelu on yksinkertaisesti niin poteroitunut ja jumiutunut, että sellaiseen painiin osallistuminen on turhaa ajanhaaskausta jokaiselta rationaaliselta ihmiseltä, tai ainakin tämmöisen kuvan saa, ja siihen keskusteluun näyttääkin osallistuvan ainoastaan suun kautta huohotta vain kansanryhmä. Ja tätä soveltavat ihmiset vie toisten ihmisten ajasta sitten aikaa, ja ainakin mun kohdallani jouduin näkemään aikaa ja vaivaa lukemaan muiden ihmisten kommentteja, eikä he antanut mulle prosessissa mitään takaisin. Mä en saanut mitään rationaalista irti edes pyytämällä, vaatimalla hyvinkin aggressiivisesti. Mikä tarkoittaa sitä, että jos joku heittää semmoisen iskulauseen kuin Suomi on kristillinen maa, ja siinä ei ole analyyttistä sisältöä, hän asettuu semmoiseen keskusteluasetelmaan, missä hän ilmoittaa, että näin vaan on. Ja sitten he niinku tavallaan päättävät, että nyt keskustelu on tavallaan jo päättynyt. Kysymys on vaan siitä, että heitä on nyt toteltava. Vaikka tämä tietysti kertoo siitä, että he on oikeasti jo hävinnyt sen argumentoinnin, koska jos jotain ei perustella rationaalisesti, niin sitten voidaan ohittaa ihan ilman argumentteja,